ollaan täällä pelttarissa vai pelttarilla, kummallas me ollaan? Molemmat käy. Molemmat käy. Merja ja Tuomas Isotalon kotona. Ja Tuomas on ylittänyt tämmöisen 80 pyykin tässä ja vähän sit kyseltäisi tämän perheen elämää, niin millaista se on tähän päivään asti ollut. Ja aloitetaan Tuomaksesta, niin Tuomas voisi kertoa, oletko sinä tässä paikkein syntynyt vai onko tämä oikein sun syntymäkotos? Tämä on mun syntymäkotoni siinä mielessä, että entisaikoina asuttiin kylläkin tuolla Paimiontien toisella puolella, eli vastapäätä. Sieltä on sitten tultu tänne alaspäin 60-luvun alkupuolelle. No. Että tämä on niinku rakennettu sit niinku tähän uusi talo? Joo, kyllä. Enkä osoite ei ole kauheasti muuttunut siinä mielessä, tai postiosoite on muuttunut, että ollaan oltu joskus Paimiontien varrella, sitten ollaan oltu Mäentaantien varrella ja nyt ollaan Alikulmantien varrella, mutta paikka on kuitenkin ollut sama, että nämä näin on muuntunut monta kertaa nämä kirjalliset muodot. Yeah. Mikä siihen on sitten, niinku, mitä varten sitä tietää, niin usein on muutettu sitten? Sitä passaa kysyä joltain, kuka. Ei ole sitä sen paremmin. Joskus on varmaan jossain yhteiskuntajutuissa ajateltu, että toi on kuitenkin tämmöinen Paimiontie. Olisi jotenkin tuntuisi loogiselta, näin se on muuttunut, näin se on mennyt. Niin, Alikulma se on nyt vai? Joo. Niin, onko tämä on niinku Alikulmaa sitten tämä paikka? No tämä on ihan viimeinen Tarvasjoen puolella oleva kylä, siinä mielessä ehkä ajateltu, että onko se sitten lähempänä jo mertä viimeinen jatkuvaston maasto menee alemmas. Niin. Et semmonen. No mitäs sitten kun koulu alkoi, niin mul ei ollut oikeastaan niinku kauheasti kaveripiiristä tietoa, koska kunnanraja Paimio tulee tuolla kilometrin päässä ja tämä on Tarvasjoki, niin koulupiirithän oli aina semmoisia, niin mistä se porukka koostui, mutta täällä ei ollut asunut oikeastaan lapsiperhe silloin, ei ollut kavereita niin, että niin. Sitten kun koulumenoaika tuli, niin sitten vasta näki, että on niitä muitakin ihmisiä olemassa. Meitä oli muistaakseni ensimmäisen luokan 7 kaveria, kaikki oli poikia. Että semmoinen jenki. Oliko se toi Alikulman koulu, mikä tuossa nytkin on? Joo, kyllä. Ja silloin oli vissiin joku tämmöinen opettajan vaihdos, että eläkkeen siirtyminen tai sairausloma tai joku tämmöinen. Ja yläkoulun opettaja oli silloin muistaakseni Yliluoma nimeltään. Ja hän sitten osasi tämmöistä poikaporukkaa ohjata ihan kivasti siinä mielessä, että silloin mäkin olen päässyt laulukuoroon. Silloin oli tämmöinen yhteislaulu, onko se Topeliuksen vai kenen tämä on, metsän, vai onko se Sillanpään, metsän poika tahdon olla sankari Ylhän Kuusiston. Ja se oli semmoinen meidän semmoinen bravuuri, mutta sitten laululla ura on vähän niin kuin jäänyt aika lyhyeksi silloin, kun tuli kouluvaihdos. Niin oli tämmöinen, oli testi, että kuka
kuka täyttää nämä kriteerit, niin opettaja totesi, että saat vapautuksen. Että se päättyisi aika lyhyen tämä lauluura, että semmoinen. No sitten kun täällä ei niinku ollut tätä nuorta porukkaa, niin Alikulman koululla oli aika paljon niin kuin näitä oppilaita, koska siihen aikaan tuli aika suuri osa tuolta Killalankin suunnasta tämän portaan kautta, koska tämä oli tämä siirtoväen asutus ollut ja siellä oli näitä nuoria perheitä, että varmaan suuri osa koulun oppilaista oli niin kuin joen toiselta puolelta, eli ja jossain voisi olla joku vanha kuvakin, mutta en tuskin tunnistaisi, mutta tämmöistä. Ja sitten tytöt oli silloin täysin niin kuin mysteeri, kun ei omas niin kuin ympäristössä sillä tavalla ollut niin kuin tuntemusta. Mulla oli kylläkin sisar, mutta hän oli sairas ja antoi sit omat tämmöiset rajoitteensa siinä mielessä, että perheen murheet ja tuki niin kuin kohdistui hänen aika paljon. Ja siinä oli sellainenkin vaikutus, että en mä oikeastaan kavereen kotia koskaan niin kuin osannut pyytää vierailulka, kun jotenkin se oli tämmöinen kuitenkin tämmöinen jonkunlainen, en mä nyt tiedä, voiko sanoa rasite, mutta tämmöinen sitä ujostutti, että arka asia, että siitä ei niinku oikein niinku, että mä olin aika tämmöinen yksinäinen kuitenkin loppujen lopuksi. Että. Oliko sulla vähän itsellä semmoinen olo, että kun et sä oikein tiedä, miten sä itsekin suhtaudut, että millaiset niin kuin nämä kaverit suhtautuisi? No sitä nimenomaan ja siihen aikaan vielä tämmöinen niin kuin yhteiskunta ei niin kuin oikeastaan, se oli niin kuin tämmöinen uusi alue, että ei ollut mitään olemassa tämmöisiä ohjattui toimintoja, että se oli hyvin pitkälti vanhempien niin kuin vastuulla tämä ohjaaminen ja kasvatus, ja oikeastaan mun äitini oli niin kuin tämmöinen henkilö, ketä siinä sitten täytyy tosiaan nostaa hattua, että miten hän jaksoi kuitenkin niin kuin tämän viedä läpi ihan mun mielestä ihan tämmöisellä, miten sanois, maalaisjärjellä, joo. Niin, ja sillä lailla, että kasvanut siihen varmaan sillä lailla, että pikkuhiljaa oppinut siinä elämän varrella sitä sitten. Näin, kyllä. Ja hänellä oli näitä harrastuksia, että varmaan haki sitä kautta niin kuin tämmöistä ulospääsytietä tai tämmöisiä, harrasti tämmöistä runonlausuntaa ja puutarhanhoitoa ja pikkainen lehmämäärä oli niin varmaan monta kertaa oli niin kuin lehmä lohtuna, eli lypsäisi poski lehmän kylkiä. Niin, lehmällä on lämmin kylki. Lehmällä on lämmin kylki, kyllä. No tässä vaiheessa niin mun isoäiti asu tuolla Rantanummassa mäen toisella puolella, ja hän oli silloin tietysti auttamassa, kun
ihan välttämätön henkilö, kun kuitenkin siihen aikaan oli nämä näin, miten sen sanoisin, kun sodan ajan loppuvaiheet vielä, että maaseutu haki niin kuin uutta lähtöä tai tämmöistä alkua, että näin. Ja mun isoäiti oli siis jäänyt leskeksi jo, oliko se nyt 36 vuonna, eli hän oli ihan välttämätön siinä niin kuin katsomassa perään tätä menoa. No sitten, mitä tässä nyt sitten seuraavaksi? No, miten ne poikavuoret siinä sujuu? No niin. No mennään nyt tähän vielä, kun nyt on tämä maailma niin kovin epävarmassa vaiheessa. Silloin oli tämä, kun syntymävuosi oli 43, niin siitä jos laskee tähän ajanjaksoon, niin on tämmöinen, voi sanoa, että taitaa olla melkein, tai on tietysti pisin ajanjakso rauhan aikaa, mutta onko tämä nyt jo, jatkuu rauha vielä, onko jotakin vielä näköpiirissä, kovin epävarmalta tämä maailma tuntuu, mutta aika näyttää. No sitten niin kouluvaihto tuli sitten tuonne Kyröön ja siellä tietysti oli isompi, siellä oli sitten vilskettä jo, että luokassa oli tuommoinen päälle 40 oppilasta, että se oli tämä Elisivaaran yhteiskoulu ja Tarvasijoilta oli jonkun verran porukkaa. Mä olin vissiin ensimmäinen täältä Paimiontien varasta, kun hyppäsin linja-autoon ja sitten se reitti tietysti meni tuonne Kyröön ja sitten paluu oli tuonne Hämeentietä takaisinpäin ja Killolassa Rautiaisen kaupalla, niin siitä ylitti tänne Alikuman lampsiminen, eli tämä oli tämmöinen ulkoilureitit sama. Niin pääsitkö sinä tästä ihan kottoa autoon? Mä pääsin tästä kottoa, koska auto tuli Turusta niin kuin Paimiontien kautta. Tässä oli, meno oli helppo, mutta paluu oli sitten jo vähän ongelmallisempi. Niin. En mä tiedä minkä takia tämä Kyrö sitten tuli valittua tähän mahdolliseen koulujatkoon. Olisiko sulla ollut tästä parempia liikenneyhteyksiä muualle? Paimi on olisi päässyt aamuin illoin niin läheltä, mutta en tiedä, siinä oli varmaan tämmöinen, että ruukattiin mennä, simottissa se meni ja keskikoulu sitten Kyrössä menisi, mutta on rimaa hipoen, muutama kerta tai pari kertaa taisi olla ehtojen kautta, mutta kuitenkin niin kuin keskikoulu sitten vuosien puitteissa läpiitte ja ei siinä sen ihmeempää kehumista varmaan ollut, mutta tuli kuitenkin tänne suuntauduttua ja sen jälkeen oli niin kuin tämmöistä maatalouden piirissä apupoikana olemista ja sitten 63, kumpi se nyt tuli armeija aika. 63 se oli varmaan jo, se oli Santahaminassa Helsingissä ja se oli sitten tämmösen niin kuin maalaispojalla aika iso muutos.
kulkemista ei kauheasti tapahtunut, muistaakseni menin lokakuussa sisälle, niin joulun aikana oli ensimmäinen loma, että semmoista, että ihan niin kuin jatkuvaa rampaamista se ei ollut, että, koska liikenneyhteydet oli aika hankalia. Että, junaa kulki kyllä Paimiosta, mutta perheessä ei ollut autoa, niin joku tämmöinen järjestely sitten aina siinä tarvittiin. Ja, että tämmöistä. Armeijan jälkeen, tai armeijassa muistan tämmöisen ajankohdan, että se oli vissiin marraskuun 22. päivä, koska se oli, niin oli tämä Kennedyn ampuminen, että se jäi mieleen tämmöisenä tapahtumana. Että siitä on nytkin sitten jossain ollut ihan dokumentteja tullut näistä televisio-ohjelmista, että tämmöinen päivämäärä on tullut uudestaan esille. Se oli yksi semmoinen koko maailmaa sykähdyttävä tapaus. Kyllä. Näin on. No, armeija oli sitten tämmöinen lyhyen kaavan mukainen oliko se 8 kuukautta vai mikä tämä olikaan, että jääkäri oli niinku tämä nimike, eli polkupyöräporukka ja semmoinen lääkintäkoulutus oli niinku tämä niinku, miksi se sanoisi, suunta tai tämmöinen. Niin. No, armeijan jälkeen oli sit vuorossa tämä maatalousopin niinku hankkiminen, eli Tuorlan maatalousoppilaitos oli lähinnä ja sinne sit pyrkisin ja pääsinkin sitten 63 syksyllä. Se alkoi silloin joskus lokakuussa ja mitäs sitten sen tiimoilla määrityt projektit. Siinä oli tämmöisiä, varmaan moni on tietoinen, että siinä oli tätä teoriaa ja käytäntöön koulun käynnin yhteydessä. Että. Oliko siinä jotain tämmöisiä harjoittelupaikkoja? No, harjoittelupaikka oli sitten vasta niin kuin seuraavana kesänä, että se oli tuolla Paimiossa Perimäen tilalla harjoittelijana. Ja silloin oli niin kuin tämmöistä, työväki oli aika vähissä ja silloin muistan, että tapahtui tämmöinenkin, että äiti katkaisi jalkansa ja siinä oli tämmöisiä, piti jostain saada tuuraja, että maaseudulla ei niitä tämmöisiä henkilöitä, ketä näitä omia pystyy tekemään, niin ei ollut ihan helposti löydettävissä. No, jotenkin siitäkin sitten selvittiin ja ensimmäinen vuosi tuli sitten käytyy niin kuin harjoitteluineen ja sitten se olikin enemmän tätä seuraavan vuosi tätä niin kuin koulutilalla ei ollut sitten enää näitä ulkotöitä, että Tuorlan aikaan muistaakseni niin päästötodistukset, miten ne nyt sitten olikaan, että saatiinko se sitten keväällä kuntavierailua olla, että muun muassa
Naantalin emäntäkoulusta kävi tyttöjä vierailulla ja... Ei me Mustialas käyty. Eikö Tuorla? Tuorla, juu juu, mä olen perässä. Tuorlasta hän kertokin. No niin. Joo, niin tota... Ne oli tämmösiä ihan... varmaan mukavia, mutta sen verran täytyy todeta, että Merja en siellä tavannut, kun hän ei ollut tässä joukossa, että se tapahtuisi vasta sitten ihan myöhemmillä ajoilla, mutta se oli taas sitä oma roolinsa, eli menikö se melkein tähän näin lippuhommaan tai maamiesseuran tanssien yhteydessä vai miten se... Niin kuin vierus, niin. Niin, niin sit mä satuin saamaan jostakin selville, että tämmönen tyttö on tosta aika läheltä ja siihen aikaan oli sit tämä uusi kymppitie jo valmistunutkin, että se oli reitti aika hyvä, että se oli niinku tämmönen elämänlanka, vaikka kymppitie halkoi peltarin peltoja aasti, mut siinä oli omat hyvät puolensa toisaalta, että asioilla on aina kaksi puolta aina. Että. Semmoinen asia vielä. Oliko tässä siellä koulussa Tuorlassa, missä sä olit, ja yleensä näissä maatalousalan kouluissa, niin silloin jo naisia opiskelemassa? No, vai oliko se vaan niin poikien oikeus? Kyllä se oli ihan poikien oikeus. Tuorlassa oli... Oliko yksi vai yksi? Ja Mustialas meidän kurssilla oli yksi, että se oli niin kuin, se oli näin. Aika rohkeet tytöt tullut sinne. Joo, kyllä. Joo. Kyllä, näin on. Näin koska on. Sä sinne Tuorlaan sitten olet mennyt? Tai Mustialaan. Tai Mustialaan, niin anteeksi. Joo, no Mustialas sitten oli 84 alkoi tämä kurssi ja silloin oli ensimmäinen vuosi, kun oli niinku tämmöiset pääsykokeet ja sattu sit onnistumaan ja en mä tiedä minkä takia tää Mustiala oli niinku tullut mieleen, että ehkä se oli niinku mun serkkuni Hannu Kotamäki oli käynyt sen myöskin ja jäänyt joku tämmönen ajatus itämään ehkä, että jos vaikka yrittäisi samaa, vaikka tietysti aika oli erilainen ja puitteet erilaiset, mutta näin kuitenkin. No siitä sitten seurasi, kun se Mustialan ensimmäinen vuosi niin oli tämmöistä ihan sisäoppilaitoksen tyyppistä, paitsi navettaviikko oli määrätty muutamille, tai niin, oli määrätty tämmöinen lukujärjestys myöskin siellä. Ja seuraava kesä oli sitten tämmöistä kesäharjoittelua ja se oli täällä Säkylässä tämän lännen tehtaiden koetilalla, räpin tilalla ja se kesä meni siellä. Ja mitäs? Mutta ei se kyllä mun mielestä 84 ollut. Se meni 60. Sanoinko mä väärin? Joo, sä sanoit 84 Mustialaa. Ei, 67 tai... Ei kun 63, sitä mä tavoittelin. 64. Ei se 64 voinut olla.
koitais muistella. Kun sä oot 69 valmistunut sieltä. Kuinka pitkä tai monivuotinen se oli se koulu? Se on 2,5 vuotta niin kuin tavallaan. Joo. Mun mielestä 67 sä sinne menit. Joo, olet oikeassa. Joo. No niin, nyt on se ihan hyvä kontto. Mä kiinnitin huomiota, ei 84. Joo, vähän sekoitin nämä koulut. Joo. Joo. Merja, mistä päin sä sit, kun sä olit kymppitien varressa helpon matkan päässä? Niin... Mä olen sitten... Onko se sun syntymäkoti? Joo, tai ei se periaatteessa ole niin. Mun syntymäkoti, kun mä olen syntynyt Kaarinassa siellä Vaarniemen tilalla, 46. Ja mun isä oli siellä tilahoitajana, siellä Rickardin hammuatilalla. Ja sit niin kun se oli sodan jälkeistä aikaa, ja se Rickardin hammuatila oli poikamies, tai kyllä poikamies varmaan, eikä se vanha poika vielä siihen aikaan ollut. Niin. Sit siellä tarvittiin niin kun tilahoitaja, ja mun äiti oli karjakon apulainen, ja mä olen siellä syntynyt. Ja sit 3 vuotta me oltiin siellä, kun ei sit kun oli sota-aika, niin sit ne varmaan tilahoitaja tuli toinen, ja sit tuli toi Puuska tosta mun isän syntymäkodin läheltä myyntiin, ja sit he osti sen. Sit me muutettiin, että mä olin 3-vuotias, kun mä olin sieltä Vaarniemestä tullut tuohon Yliskulmaan tai Pokkolaan. Ja siinä sit tietenkin, siinä olen kasvanut ja käynyt Yliskulman kansakouluun, ja sit kans joutuisin tonne. Vanhemmat pakotti, ei ollut yhtään opiskeluhaluja eikä taitoja eikä tietoja, niin mäkin siellä Elisenvaarassa kävin sitten niin kuin Tuomaskin. Ja kyllä mä silloin sitten joku linja-autos killalas, kun Tuomas jäi pois siinä, että onpas siinä, että kyllä mä olen reagoinut häneen silloin, mutta eihän siihen aikaan nyt ujot tytöt nyt niin kuin mitään. Häntiin kaukaa. Niin, kaukaa. Ja kyllä hänkin muistaa sen mukaan, että hän on mun jotenkin reagoinut. No niin. Mutta en mä tiedä, onko se totta. Kuitenkin ei se. Sitten tietenkin koulut käytiin, ja sit mä menin tuonne emäntäkouluun. Ja niin kuin hän sanoisikin, että tuorelaiset kävi siellä vierailulla. Ja kyllä mä sen muistan sen, kun tuorelaiset tuli sinne. Kyllä mä silloin olen, mutta enhän mä hän tunnistanut tietenkään. Mutta silloin mä en ollut vastavierailulla, mä en tuorelas ollut. Mutta voi olla, että oli joku semmoinen työvuoro, että ei päässyt, jos oltiin lapsia hoitamassa, tai oli karjahoitovuoro, niin silloin ei päässyt. Silloin tarvitsi töissäkin jonkun olla. Niin. Et mä en ole tuorlas ollut kyllä, mutta kyllä mä olin niin ujo ja arka, että en mä kyllä olisi mennytkään varmaan. Että ihan vapaaehtoisesti jäin kyllä poiskin. Niin. Niin, ja sitten niin kuin Tuomaskin sanoi siinä, että maanmiesseura järjesti, mun äiti oli siellä keittiössä piirakoja ja makkaroja lämmittämässä, ja mä olisin lippuja myymässä, mutta siitä jotenkin lähti. Niin kuin, ja sitten tietenkin, kun se oli ihan kaameet aikaa, kun oltiin tansseissa, niin enkä mä ole mitään tansseissa kävi ja simotti, mutta kun vapaalippui saatiin, sitten tarvittiin joskus sinne mennä, niin viimeiseen riviin menin, että kun niin paljon pelkäsin, että ei vaan kukkaan tulisi hakemaan, mutta tämä oli sitten tämä Tuomas, oli sitten semmoinen tyyppi, että sinne se sukelsi viimeiseen riviin ja siitä se sitten lähti. Niin, totta kai sinne komas löysi sieltä kerran. Niin, että se oli se meidän alkutarina. Joo, niin sun oli lapsuutesi, oliko sulla paljon niinku kaveripiirissä? No, siinä oli sitten Pokkolanmäessä, siinä oli sitten taas, meitä oli tyttöjä paljon. Et kyllä mulla oli niinku kaveri, mutta ei mulla sitten, kun ei mulla ollut sisaruksia, niin kyllä mäkin niinku sitten, että olisi kivaa, kun olisi ollut sisaria tai veljiä, niin kyllä se semmoinen aika sitten aina piti mennä jonnekin. Niin. Kavereiden tyköä tai niiden piti tulla sit meille. Et niin. Se oli, mut kyllä se sit silloin tyydyttiin vähän niin kuin, ei oltu niin kauhean vaativaisia. Niin. Et oliko teillä niin kuin maapaikka kanssa? Oli. Niin kuin, maatilaan töitä olet tehnyt. Kyllä mä juurikaan olen harventanut koko nuoruuteni ja heinäpellolla ollut. Ja sanoisin silloin,
jossain vaiheessa, että ikänä en mene maanviljelijän kanssa naimisiin. Että joo, ja sitten kuitenkin kävi tämmöinen onnenkantama. No niin, niin sitä. Eikä ole katumista ollut, kyllä olen hyvän maanviljelijän löytänyt. No niin, mä uskon sen. No ilmasta se teitin yhteiselämä ja sitten tämä avioliiton harkinta ja kaikki sitten sujuu. No ei, hän oli sitten. Siellä Mustialas ja mä olin siellä Rovaniemen kotitalousopistossa ja sitten suunniteltiin tietenkin häitä, mutta ei ennen kuin koulut on käyty. Niin. Sitten sai mennä naimisiin. No niin. Mm. Ja sitten 69 meidät vihittiin ja sitten 71 mä olen muuttanut tänne Pelttarille. Ja sitten kun nämä Tuomaksen vanhemmat tai muuttivat tuonne Rantanummeen sinne, missä isoäiti oli asunut, niin he muutti vanhuudenpäiviin sinne viettämään. Ja mä tulin tähän sitten ja sitten niitä lapsia rupesi siihen sit syntymään ja tein sitten tietenkin, mutta en ole koskaan kokenut olevani emäntä, kun en ole navetas käynyt. Niin. Mutta kyllä mä sitten olen työelämässä ollut jotain ajankulun keksinyt. Niin. Et en ihan ole sitten tässä oleskellut, vaan et jotain olen yrittänyt. Tietenkin kolmas lapsessa sit nyt hiukan on jotakin hommia niin. Tai kuskaamista ja mitä sit on. Niin. Mutta ei. Mutta tässä sitten vielä ollaan sitten vaan eläkepäiviä. Vaikka nyt on sukupolvenvaihdos tehty jo, että vanhin tytär tähän miehessä kanssa omistavat tämän, mutta me ollaan vaan niinku talkkareina tässä nyt, että ei osata lähteä pois. Niin. Mutta ei meillä mitään virkaa enää ole, ei me mitään tehdä. Niin. Me ollaan vaan, me vietetään eläkepäiviä. Joo. No oliko Tuomaksella sitten tämmöistä niin sanottua työuraa tämän tilan ulkopuolella? No niin, kerro itse. Niin, no jos mä nyt menen vielä tähän tilaan siinä mielessä, niin. Että mun tämä tila, tämä ei ole kovin kauan ollut samalla suvulla, eli mun isoäidin isä on ostanut tämän, ja tämä on semmoinen hiukan ollut sitten, voi sanoa, työvelkaa, ja koska mun isoisä kuoli jo 36 ja on niin kuin tavallaan vähällä kapasiteetilla niin kuin hoidettu ja sitten olihan nämä sotavuodet sun muut, että määrityt vaikeudet oli eli mä palaan tuohon noin meidän häävuoteen siinä mielessä, että tilalla oli ensimmäiset salaojitukset vasta sitten 69. Ja silloin ojitettiin Seppälän diiliputkilla ja silloin hääpäivän jälkeisenä viikkona niin oli salaitusporukka tulossa hommiin ja salajaputkia piti niin kuin jakaa ennakkoa jo siihen linjoille. Eli meidän hääpäivän jälkeinen päivä oli mulla niin kuin tämmöinen työpäivä, eli se alkoi vähän karusti tämä. Mutta kyllä siitäkin selvittiin. Että tämä vaan tämmöisenä alko todellisuus heti. Niin, nyanssina yksityiskohtana. Että mikäs sitten on? Sitä mä niinku kysyn, että oletko sä ollut joskus tämän tilan ulkopuolella? No, tai? No tämmöisenä niin sanottu osa-aikaisena tämmöisenä maataloussihteerin sivuhommana tarvitsi olla. Oli kotitalon keijon jälkeen, mutta tämä oli ihan tämmöinen niin kuin, ei varsinaista
No oli mulla joku päivä viikossa kunnan toimistolla tämmöinen aukiolopäivä, mutta näitä sen aikaisia maatalousjärjestelmän mukaisia asioita, niin niitä pyrin hoitamaan. En muista, oliko se, mikä se vuosimäärä oli, mitä mä sitä tein tota noin, enkä muista alkamisvuottakaan, mutta kotitalon keijo sai mun niinku lainausmerkissä innostumaan ja sitten sitä tota noin, jatkoin sillä tavalla, että sitten tuli Aurankunta myöskin tähän mukaan ja sitten tuli tämmöinen, on surullinen tapahtuma, että Merjan isä kuoli jo vuonna 1981 ihan 1-2 yllättäen ja silloinhan sitten tota noin, kuitenkin nämä tilat olivat niin kuin tämmöisessä yhteisviljelyksessä, että työväki oli niin kuin aika vähissä, eli silloin mä jätin nämä sivuhommat. Että, niin. Että. Onko sulla jotain tämmöistä yhdistystoimintaa ollut? No en mä nyt ole mikään kovin, mä olen aika tämmöinen niin kuin, oleks mä niin kuin introvertti eli vetäytyvä, mä en halua mihinkään tämmöiseen. Niin. Tämmöiseen niin kuin, seuraat sivusta mieluummin. Seuraan sivusta mieluummin. No me metsähoitoyhdistyksen toiminnassa olin jonkun aikaa ja maataloustuottajien johtokunnassakin, että tämmöisiä, mutta en mikään tämmöinen aikaansaava. Mutta mukana kumminkin. Että, niin. Että tämmöistä. Entäs Merja, oletko sä paljon ollut tämmöisessä? No mä en ole yhtään yhdistysihminen, mutta kyllä Tuomas on ollut paljon enemmän. Ja mun vanhemmat oli sitten taas Liedossa silloin, niin ehkä siitä sitten sai tarpeeksi, että ei pidä mihinkään mennä, että paras pysyä kotona. Niin. Mut sä olet taas tommoinen vapaaehtoistoimija. Niin, no joo, nyt tietenkin vanhempana olen ollut vapaaehtoistyö tämmöinen ollut. Siinä toiminnassa mukaan, mutta kyllähän Tuomas on ollut, eikö se valtuustoskin ollut kunnanvaltuustossa ja niin, näkisin. No juu, pikkasen. Juu. Että ei ehkä sitten ole kumpikaan tämmöisiä näin yhdistysihmisiä. Niin, eikä se mikään pakko ole. Niin, se on vapaaehtoista, niin kuin toiset tykkää olla ja toiset ei. Niin, niin. Ja sitten täytyy asiat hoitaa kunnolla, kun jos ottaa jonkun homman, niin se pitää hoitaa, ei sinne niin kuin vaan mennä koristeeksi. Niin, se on ihan totta. Joo, muistaakseni oli niin kuin valtuustossa tämmöistä 1,5 kautta, eli Tuomisen Paavo vissiin muutti pois ja 2 vuotta sitä Paavon kautta ja sitten yksi tämmöinen oman lukuun ollut kausi ja sitten loppus kannatus sitten. Että. No en mä usko, että kannatus loppuu, mutta sä jotenkin sit vaan niinku, et mennyt enää ehdollekaan. No, en mä muista sitä. No juu, mutta oli miten oli niin tota. Mm. Mut se kuvastaa just sitä Tuomaksen vaatimattomuutta. Ei se, kyllä mä ihan selvästi putosin, ei siinä kannata kaunistella. Joo, se on ollut teidän mennyttä sitten. Mutta kumminkin, kuinka kauan sitten sä olette ollut niinku oikein isäntä-emäntä parina? No meillä meni tämä varsinainen tilan omiin nimiin osto, menikö se vuoteen? 78. Joo, semmoinen. Muistaakseni. Joo, papa oli aika määrätietoinen, että hän ei ihan
helpolla. Me oltiin vähän tämmöisiä huithapeleja. Me oltiin vähän semmoisia, että ei me varmaan tästä pärjätä. Niin. Hänellä oli niin kauhea murheet, että ei talo pysy pystyssä. Niin. Ja osaltaan siinä varmaan oli tämä kans, että silloin kun oli aikaisemmin puhe, että mulla oli tämmöinen vammainen sisar, niin siihen aikaan, että tämä yhteiskunnan systeemi ei ollut tunnistanut tämmöisiä tämän tapaisia järjestelmiä niin hyvin kuin nykypäivänä, niin hänellä oli joku tämmöinen ajatus siinä, että myöskin Annan toimeen tulee turvata, mut ja sillä tavalla, että mut kyllä siinä monta palaveri oli, että saatiin tämä järjestetty sillä tavalla, että tyydytti kaikki osapuolet. Se oli tosiaan vasta sitten 78 virallisesti. Joo, mutta aika monta vuotta siitäkin tulee. No, joo, kyllä. Ja mä sitten muutin 71 vuonna tänne. Niin. Ja sitten ollaan 54 vuotta oltu naimisissa. Niin. Todellisuudessa niin sit paljon kauemmin niin vielä viljellyt tätä paikkaa, mitä koko hänen kouluajat hän niin on ollut tehnyt maatalon töitä. Oliko siellä muuten siellä näissä kouluissa, kun sä olet käynyt, niin näiden koneiden ja semmoisten opetettiinko niitä käyttämään kanssa, vai oliko sulla kaikki hommat hanskassa jo, kun sä menit sinne? No se olikin kapeikko, koska mun isäni ei ollut mitenkään konemies. Meillä ei ollut traktorika ja papa ei tainnut yhtäkään kertaa ajaa traktoria, että ei ollut yhtään niin kuin tällä sektorilla ei tuntenut sitä omakseni, että se oli vähän niin kuin tämmöistä oman lukunsa sit. Ensimmäinen traktori taisi olla 61 vai mikä se oli, tai kaksi siinä paikkeilla, että erehtymisen ja kokeilun kautta sitten. Niin, että itse oppinut. Itse oppinut, miten niin sitten joo. Tietysti näissä oppilaitoksissa tietysti sitä perusopetus sitten sai, mutta kumminkin. Joo. Nyt oletteko te mamma ja pappa vai mitä te olette? Kyllä me ollaan ihan mammoja ja pappoja niin, varsinainen suomalaisten niin tyyliin, että niin ei olla. Ja kolme lastenlasta on, että kolme poikaa, kun ne pojat on sit niin paljon parempia kuin ne tytöt. Ja. Kun meillä on kolme tyttöä, niin tietenkin kun tyttäret on saanut poikia, niin nyt ne on niin tasa. Joo, sitten on niin kuin tasaan, kun silloin sanottiin, kun oli kolme tytärtä, että voi kun ne tee sitä poikaa sitten oli. Ja sitten vaan lohduteltiin, että kyllä niitä. Jos ne toisit niin poikia, niin, tai kyllä ne sitten on tuoneetkin. Niin. Ihan yhtä. Tytöt on ihan yhtä hyviä kuin, niin, että tasavertaisia ovat lapset. Niin, joo. Niin, että se on Mut mukava on saada kokemus sitten niistä pojistakin. Joo, ettei. Et ihan tässä nyt tyytyväinen täytyy olla ja kiitollinen joka päivästi. Että sulla on tämmöttiskin pärjätty. Joo, ja tämä perheen niin kuin eteenpäin vieminen, se on hyvin pitkälle kuitenkin perheen äidin rooli. Eli mä olen katsonut vähän sivusta, että Merjan murheeksi on jäänyt tämä Vaipanvaihto on jäänyt Merjan murheeksi ja ruoanteko, siinä on kaikki. Että kyllä siinä niin kuin molempia tarvitaan. Hän aina vaan sanoo näin. Niin. Mutta eikö se ole sillä lailla luonnikkaassa tämmöisessä hyvässä perheessä, että kumpikin tekee sen, minkä paremmin niin taitaa? Niin. No, se on näitä
näitä lentäviä lauseita. Niin. Ei, mutta mun mielestä siinä on ihan niin kuin totuus, että onko se sitten ihan pakko väkisin tehdä aina sitten niin kuin väkisin vääntää niitä ongelmia, jos niitä ei, jos ei niitä ole, niin turha niitä on sitten ihan turhasta tehdä. Että et ei tota... Onko teitä jotain eläkepäivien suunnitelmia? No, tässä on nyt eläkepäiviä jo vietetty muutama vuosi ja tota, vaan toteaa semmoisen asian, että ei, kun ei ole pakko tehdä mitään, niin ei tule tehtykään mitään. Et silloin, jos on pakko, niin, tai on joku semmoinen homma, mikä täytyy tehdä, niin tietenkin se tulee jotenkuten tehtyä, mutta ei oikein, vaan ei irtoa enää mitään. Niin. Siihen on oikeus sitten. Niin, ja sit vaan aika kuluu, mutta onhan se hyvä, että aika kuluu. Et, niin. Et ihan mun mielestä eläkkeellä on tosi mukavaa. Joo, kun sais vielä nämä niin kuin aikansa mapit siivottu pois että onko se rovio pihalla tai miten se on, että tota noin, kuitenkin on niin kuin toinen kämppä niin kuin sitä varten, että sinne sitten tarvitsisi joskus niin kuin tota se maja muuttaa. Niin. Ja sinne ei voi viedä näitä kaikkia vanhoja tavaroja ja paperimappeja. Niin. Et ne pitäisi polttaa. Kaiko niin vanhaa. Niin, että on jo lupa polttaa. Niin, joo, ei riko mitään sääntöjä. Niin. Joo, kyllä. Mutta eipä siinä mitään. Mä toivotan hyviä jatkoja sit vaan ja kiitos tästä juttutuokin.